hyvä Tom. Vittu sä oot fiksu vehje, saatana. Taas menettiin, en tiedä, 20-30 minuuttia. Ei niin paljon. Tämä on varma. Se ei ymmärrä tätä, että tämmöisillä teillä ei voi ajaa niin lujaa, vaikka tää olisi pari kilsaa lyhyt. Vaikka täällä olisi rajoitukset 80 saatana, mutta ei tää uskalla ajaa. Vittu puu kusta, äänitäänkö vitun runkkari? Terveisiä Tommille. Mä otan vettä päättää. Hermot menee välillä. Ilves kuittaa. Ilves kiittää, muuhun ei oo varaa.